Google-kuvat-palvelu löytyy osoitteessa photos.google.com. Jotta pääset käyttämään Google-kuvat-palvelua, sinulla on oltava Google-tunnukset. Käyttäjänimi on Gmail-osoitteesi alkuosa. Voit myös luoda Google-tunnukset, mikäli sinulla ei vielä ole niitä. Google-kuvat-palveluun voit varmuuskopioida kaikki kuvasi niin tietokoneeltasi kuin myös mobiililaitteistasi. Voit lähettää rajoittamattoman määrän hyvälaatuisia kuvia Google-kuvat-palveluun. Voit lähettää kuvasi myös alkuperäiskoossa, mutta tällöin käytettävä tallennustila on rajattu 11 gigatavuun, joka sekin on melko paljon. Voit jakaa kuviasi Google-kuvat-palvelusta suoraan esimerkiksi Facebookiin tai sähköpostilla kavereillesi. Mikäli olet lisännyt Google Plussaan tai Googlen aikaisempaan kuvapalveluun kuvia, ne tulevat näkyviin myös uudistuneessa Google-kuvat-palvelussa. Voit lisätä uusia kuvia klikkaamalla yläreunan pilvikuvaketta. Voit lisätä kuvia joko yhden kerrallaan tai valita useamman kuvan maalaamalla. Kuvien lähettämiseen kuluva aika riippuu internetyhteytesi nopeudesta. Yhden kuvan lisäämisessä ei pitäisi kulua montaakaan sekuntia. Kun kuvat ovat siirtyneet Googlen palvelimelle, voit sulkea siirtoikkunan pienestä rastista ja uudet kuvat tulevat näkyviin. Voit katsella kuvia klikkaamalla niiden kuvakkeita. Pääset liikkumaan kuvien välillä klikkaamalla oikeassa ja vasemmassa reunassa olevia nuolia tai käyttämällä näppäimistösi nuolinäppäimiä. Pääset takaisin gallerianäkymään klikkaamalla vasemmassa yläkulmassa olevaa nuolta tai painamalla Esc-näppäintä. Voit valita kuvia klikkaamalla pikkukuvakkeiden vasenta yläreunaa. Voit tehdä valitsemistasi kuvista albumin klikkaamalla yläreunassa olevaa plus-kuvaketta ja valitsemalla Luo uusi albumi. Tämän jälkeen voit antaa albumillesi nimen. Voit lisätä kuvia jo luotuihin albumeihin valitsemalla haluamasi kuvat. Painamalla yläpalkin pluskuvaketta ja valitsemalla Lisää albumiin. Tämän jälkeen voit valita albumin, johon haluat kuvasi lisätä. Voit jakaa kuvia avaamalla ensin kuvan ja sen jälkeen klikkaamalla ruudun yläreunasta Jaa kuvaketta. Voit jakaa kuvia suoraan Google Plussaan, Facebookiin ja Twitteriin tai valitsemalla Hae jaettava linkki, jonka jälkeen voit kopioida kuvan osoitteen leikepöydälle ja liittää linkin esimerkiksi sähköpostiin. Vain jakamasi kuvat näkyvät muille käyttäjille. Voit jakaa myös albumeita valitsemalla ensin haluamasi albumin ja klikkaamalla yläpalkin Jaa kuvaketta.
Voit poistaa kuvia valitsemalla haluamasi kuvat ja klikkaamalla yläpalkista roskakorin kuvaa. Kun avaat kuvan, voit katsella sen tietoja klikkaamalla yläreunan Avaat tiedot -painiketta. Tiedoista näet, milloin kuva on otettu, kuvatiedoston nimen ja koon, laitteen, jolla kuva on otettu, sekä kuvanottopaikan kartalla. Voit ladata kuvia Google Kuvat-palvelusta painamalla yläreunassa olevaa Lataa -painiketta. Voit muokata kuviasi yläpalkin Muokkaa valokuvaa -painikkeesta. Voit käyttää automaattista kuvan korjausta tai säätää oman mielesi mukaan kirkkautta. Värikylläisyyttä. Varjoja. Sekä vinjettiä. Voit lisätä kuviisi myös erilaisia värisuodattimia. Voit myös rajata ja kääntää kuviasi. Voit verrata kuvaasi alkuperäiseen ja tallentaa muutokset halutessasi. Klikkaamalla kolmea pistettä vasemmassa reunassa avautuu lisäominaisuudet, josta voit muun muassa katsoa, mitä kuvia ja albumeja olet jakanut. Tältä sivulta voit poistaa linkit, jos et halua enää jakaa kuviasi tai albumeja. Voit poistaa albumeja klikkaamalla albumin oikeassa yläreunassa olevaa kolmea pistettä ja valitsemalla Poista albumi. Albumissa olevat kuvat kuitenkin säilyvät Google-kuvat-palvelussa.